Joo. Eli tein niitä vahingossa. No kun tässä voi vaan sattumanvaraisia ammuksia tehdä, niin mulla on kans aika paljon 2. Miten niitä muuten tehdään? Ah, sulla on Rami mukana joku kaveri. Joo, se on, sille tehdään tehtävää, mutta se on aika pitkällä, en käytä alatyyliä, mutta aika pitkällä se tehtävä, niin se on nyt neljäntenä vaan tuossa mukana. Joo. Sitten voi olla hyötyä. Fucking Z's will be here soon. Mitä vittua? Mistä toi tuli? Mitä? Mistä toi tuli? Mä en kuulu vittu ollenkaan. Mä tulee tuolla ihan puhtusten näytä. Player reward. Mistä niitä saa? Nimittäin en kuulu mitään. Rewardeja. Mä en tiedä, tuli vaan kun mä tapoin, tai siis hakkasin tota zombia. Tuli vaan yhtäkkiä semmonen. Kyllä mä ajattelin mitään pandakeikon mukana sitten. Okei, nyt menee tosi hyvin. Mulla on sulle taas. Mulla on sulle pandakeikko. Joo, mä ajattelin, että jos mulla on kahjelki tulee vähän lähissä. On sinistä puksia, keltaista puksia. Täällä on vähän kaikkea. Missä se äijä on? Fucking awesome! Piti olla trader, jos... Missä se on vieressä? Dahlia. Alright, see ya. You got something Black for me? Dahlia. Okay. Hetkinen, mikäs numero mä oon? Mä oon kolmonen nyt. Joo, mä oon nyt oranssi. Pandakes on 75. Partseja. Riva apua. Joo, no ei ne ainakaan lähtenyt juokseen tälle, mutta vähän silleen siihen. Luovutti. Is anybody out there? Help! Where did all these guys come from? Shopissa on zombeja. Oikealta tulee takaa. Oi. Shopissa on niitä useampia. Eyes open, Zom's coming in. It won't work. Ah, tälleen mitään treenattiin. Tämä on aika pitkä treenaa. Koskella. That's all of that. Hello, this is Lily Ritter from the network. As some of you know, I grew up in a place called Trumbull Valley. The valley has seen tough times like everywhere else, but it's bouncing back thanks to the strong folks who live there. Okei, meidän täytyy suojella tuota tyyppiä 2 minuuttia. Okay. Horde mode. Niin se luuttaa. Vai niin? Mä laitan tuosta. Good to see you. Vähän lagaa toi sun. Oho, toi zombi vaan katosi sun ilmaa. Yeah.
Hattu tulee täältä näin. Takaa tulossa sisään vai? Joo. Joo. Yeah. Antaa tulla, niin ammutaan päähän sitten, kun tulee. Edestä tulee kans sisällä yksi. Ei päästä toveen siis. Mitä vittua, ne ei sit päästä sitä. Jos on metallivahviste, ne on. Nyt tulee. Nyt ne pääsi. Pihalla lisää. Screameri tulossa. Ai ai ai. Tulehtunut. Paku. Yep, that's a bloater. Ulkona. Missä tää on? Okay, I'm done. Good to go. Yeah, the way. All right. Last mag in. Down to the last magazine here. Ovet mulla muuten sulkee, niin ne kestää vähän aikaa tulla läpi. Se on nyt tehty. Joo. Puhetta vaan, mä aloitan kyllä. Aini ja hosti pitää puhua tolle. Okei, mä puhun sille. Thanks for your help, anytime. Please, accept this gift. You definitely earned it. For whatever it's worth, I'm not afraid to get my hands dirty. Pizza. Yes, join us. Nice. Oi. That's terrific. Yes. Nyt me voidaan lähteä. Anybody who wants a safe place to live. Yes. Track stopia. Niin saatis tätä ruokaa. Oi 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 oi. Saako heitoi sun toinen tyyppi? Joo, henksi ottaa. Mennään vaan. Mulla on kaksi, sori. Silti tää jaksaa vaan. Nyt mennään oikein puolelle ovet. Tarvitaanko me neljäs vielä? Ei kun se on vaan, mulla täytyy olla neljä selviytyjää. Aa, joo. Se tarkoittaa sitä. Totas niin. Mellakka zombi. Mellakka zombi. Hups, hups. Kaasuryhmä zombi. No, mä katon karttaa. Joo. Joo, tosta vois kattoo vähän niitä. Sä näkee varmaan playcardit tuolta. Joo. Eli mennäänkö suoraan tonne tehtävään vai? Joo, tuosta. Okei. Okay. Vois mennä suoraan. Jees. Mitä sitten muuten tuli mieleen, että viimekin päästään? Ei kuulunut toistaiseksi. Nyt. Joku karjas niin kovaa. Mä itekin kuulin. Eli 5 minuutin kuluttua. 5 minuutin päästä pitää pyykit hakea. Pyykit hakee. Okay, aa. No voidaan me sit. Niin no joo. Mutta te voitte hoitaa sen paittaan. Niin, kato nää. Joo, kun nää tehtävät ei oikein tahdo odotella meitä. Jep. Se on mä siinä. Mä jälkin vaan auton kiinni. Mitä vakaa kyllä nyt perkeleesti. Truck stoppihan me saadaan välittömästi tästä. Yes. Siis mun käsittääkseni se vaan on, että mennään sisään ja vallataan se. Okei, okay, no sitten ei mitään. Eikö sillä henksi kaikki ok? You should probably take a break before I fall over. Kaasuryhmä entry. We all got some trash, this could be home. Okei, siellä on. Täällä on vielä zombeja. Oi luoja, oottakaas nyt.
Mä ajattelin tähän loppuun. Täällä on vielä zombeja lähellä. Juu. Okei, nyt tuli jo. No, aa okay. Joo, täällä oli tota... Täällä oli yksi WC, johon mä kävelin, niin sit se sanoi, että all clear. Yks huone, niin se oli siitäkin. Yksi vessa. Yksi vessa, joo. Yksi vessa. Okei, okay, halutaanko me muuttaa tänne? Mulle käy kyllä. Se on. Jees, muutimme tänne. Yeah. Tää on kaikuttaa vähän keskemmällä tätä mappia, niin tää taas... Tää on huomattavasti kivempi, joo. Menetettiin tonnin verran influenceja, mutta... Ihan ok. Tää on oikeesti hyvällä paikalla. Mun haamo ihan kuin rätti väsy. Tää on muuten todennäköisesti helpompi myöskin puolustaa. Building a generator would give us light and heat. There may be even hope. Yksi reissu on vielä, että pitäis hakea se jeppi tonne tänne näin, mutta... Niin joo. Se voi jollain reissulla sitten. Tuossa on toi teidän urheiluauto nyt. Niin ne tuli kaikki nyt. Joo. Spawnista. Joo, nää spawnista tänne näin. Mut nyt täytyy kato päivittää tää. Okei, tässä on Clio Drop, joka saa hakkeroitua auki. Sisällä vai ulkona? Ei oo väliä. Meillä tuli nimittäin miinuksia siitä, kun oli ulkotilassa. Aa, ai se vaikuttaa. Ilmeisesti joo. Joo. That's not gonna happen. Ilmeisesti löytyy. Joo, me muutettiin tänne. Yes. Hyvä homma. I wonder if this is what hell feels like. Okei. Okay. Tässä on hartio jossain lähellä. Tuosta me päästään muuten sisään ja siinä on lauma heti. Mulla on äänenvaimennut toisessa tietysti. Joo, mullakin on. Osi se on vaikea. Ui, ui! Mitä tapahtuu? Ai se on. Sehän meni Metal Gear Solidin kyllä aika äkkiä ikkunista. We're in the clear for now. But it's not safe with a place like this close. Sisällä on porukka. Oho, kun on meteli. Vasta tota... Tuo on ihan tossa kulmassa. Screameri. Se liikkuu nopeasti, se näki jotain. Plague zombies in all directions. Mitä niille menee? Mitä toi screameri? Mitä vittu hän juoksee? Vittu. Se pelkää sen. Se onko? Takaa tulee. Palo peli. Jee. Yeah.
Screamer ilmeisesti. Joo, se tipahti. Puolasta. Otanko me autoa vai? 100 metrin kävelyyn. Ei vaan takaisin tuloa. Sehän tossa auto. No siinä on just se kun se... No joo. Se taas niinkun... Zombeja niinkun... kutsuu luoksensa. Onks se kunnossa? Tippuka... Flippeni vare. Joo, se tipahti ja kuului sellainen iso crunch. Oho. Kipui. Mäkin otin. Mulla on ihan ohjaajan sammuliin saman tien. Jaha. Jos löytyy 9 millisiä, niin... Voisin olla kiinnostunut, saatat sen ok. Ai mitä? 9 millisiä vailla. Damn. It's a shame we were too late to save them. Aha, täällä on joku. Another empty. Mulla on batterit lopussa ohjelmista. Uh-oh. Moni mies on kaatunut. Okay, ne tulee. What's up? Best to watch out for that feral. We're in the clear for now, but it's not safe with a plague heart this close. Kaasuryhmä tulee pidettää mun äänettä. Too much to carry for long. Police, put your hands in there. Pystyykö joku ottamaan ton ammusrepun tosta maasta? Joo. Jees, mennään. Pidän sitä hollolla tää. Mä voin mennä syyttämään. Kuka on hyvä poliisi, kuka paha? Onko se mun puhuttava sille vai voiko joku muu puhua? Joo, mä en pysty. Se on komea pyssy kyllä. How's it going? Joo, se on kai host. Okei, okay. Me voidaan niin värvätä se. I'm impressed how you took out the loot chasers. We could use your skills. Kato sen asetto. Yeah, there's no place in his town for someone like you. Take a hint. Drop the crossbow and get out of town now. You're too dangerous to let leave. Prepare to die. Tapetaanko me se, uhkaillaanko me sitä vai rekruitetaanko se? Jos onko se, kenet se on siis tappanut? Loot chasereita, eli no luuttajaryhmä. Semmonen enklaavi. Niin. Joka on okay, eli se on niinku potentiaalinen petturi, jos se tappaa muita. Niin se on ainakin tappanut jo. Niin, no, se oli hyvää työtä teki. No sillä aika vaikuttavaa, että sai yksistään 3 hengiltä. Niin. Niin. Yksi oli katolla. En, mutta halutaanko me olla moralisteja ja ottaa siltä aseet pois ja heittää se pois kaupungista? Vai ollaanko me moraalittomia ja kysytään sitä joukkoa? Mä oon moralisti. Okei. Okay. Mites Nikola? Mä voin olla kumpaa tahansa. Okei, no kumpaa sä haluat olla. Ei sinä väliä. Joo. Kun mä olisin taas värväämässä sen, niin sun mielipite vai... toi päättää nyt tän näin. Okei, elikkä värvääminen tai... Mikä se sun... Mitä sä Henri halusit tehdä? Sehän mä haluan oikeuden. Mitä sä tarvitsee? Haluan, että oikeus toteutuu, että riisutaan se aseista ja lähetetään se pois. Okei. Eli karkotetaan se. Joo. Joo. No, pitääkö meidän tehdä sitten, kun se kolmas vaihtoehto, eli tappaa? Joo, se saattaa myös suuttua. Kumpikaan teistä ei saa haluamaan. Joo, kyllä. Niin.
Eli pitäisikö meidän sitten vaan tappaa? Mä en osallistu tappamiseen, koska mä oon moralisti, mutta... Okei. Okay. Jos sä alkaa ampua mua, niin sitten mä tietysti käytän itse puolustusta. Okei. Okay. Eli mikä oli Flippenin... Niin... Voisikö mä... Joo, en mä tiedä voiko siihen luottaa, jos sen värvää sitten. Mm. Mutta ihan mielenkiintoista, että mä haluaisin tappaa sen. Kyllä se saattaa tulla niinku siihen. Jos mä käsketään sen ulos, niin mä... saattaa tulla hostiiliksi. Mä osoitan sitä jo aseella päähän valmiiksi. Jos mä valitsen ton Drop the Crossbow and Get Out of Town Now. Joo. Joo, okei. Okei, kolmannella. 1, 2, 3. Looks like it's time for you to die now. Ui, purki. Oh, se piti rollin. We have a dead rollin. Vittu. Tule takaa. This thing's on his last legs. Okei, tätä voi. No se hyökkäsi meidän kiinni, yep. Kun se ei totellut vaatimuksia, niin tota... Joo. Pistää alas. Echo X3 Repeating Crossbow. Oi. Tossa. Tää oli mun moraaliin oikeutettu tappo, koska ne hyökkäsi teidän kimppuun, niin... Yep. Ne oli itsepuolustusta. Se on totta. muuten mä en olisi hyväksynyt tätä. Kasin backpacki. Voin mä ton Repeating Crossbow ottaa sitten alas. Too much to take along. Mitäs mulla on täällä? Partseja mulle mahtuu. Ei ku hetkinen. Oota. Ai vitu sä. Putosit kyydistä tolleen. Niin sä hyppäsit autoon ja sitten niinku... Mitä nää oikein säädät? I was bored, so I went out and found a few things. You're welcome. No. Unohtu hiilit meinaa. Joo. If I take out the nearest plague heart, this should clear up. Se saattaa olla plague heartteja sillain useampi. Joo, mä veikkaan, että tossa on se sillain. Oi, tossa on iso tilo. No siinähän se vaan. I wonder if that's actually blood I'm tasting in the air. Löyty. Heitän Molotovin heille. You want more of that, do you? Heitän toisen Molotovin. Okei. Molotovin loppuun. Mä oon kusessa.
that plague heart is around, we can't really secure this place. Oh, no, toi ei tuu. Klootteri. Got a sec? Okei, mä pussin. Ei vitsit. Toinen klootteri. Mä oon. Poistettu. Päästä pois. Mä yritän. Joku tuli. Päästä. Mä yritän. Mulla on tar medeä sitten kyllä. Gonna run out of that soon. Nyt oli aika lähellä. Oli joo, mulla on... Permadet. Oli joo. Onkohan toi mennyt jo? Almost out of those. Yes, on ok. Kun mä menin liian aikaisin tuonne sisään, niin... I guess it's something. Lagua sampleja löytyy. Joo. On se niin, että jos sä niinku, sulla menee heltti alas, niin sit sä niinku kaadut. Okei. Okay. Vielä elossa. Kuka haluaa M1918 barin, eli pikakiväärin? 20 ampuksen 762 lipas. Ei vittu, tää on tiellä tää jätkä. Mä voin ottaa. Vittu, nyt siitä voi... Henksi tykkää isoista pyssyistä. Kyllä. Joo, mullakin... Mäkin tarvin tota noin... Joko 556 luoteja tai sitten noita isoja kivääreitä tai muita kuin mulla. Siinä on iso kivääri tosiaan. Ei niitä kaikille oikein noita. Täällä on kans hiking pack 8. Double pitakseen, bensaa, energiaomaa. Shrek knife. Näytä sen eli minkälainen kivääri. Hui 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 hui. Lähtee päitä irti. Tarviiko joku kasi tota noin niin ton kasi rinka? Mä voin ottaa joku, mulla on tota... kahdella vaan kasin rinkka. Yep, there it is. Flippeni edessä on yksi. Ja aina luona toinen. Tulee kohti, se on screameri. Voiko hoitaa henksi? Oi oi! Näit sä? Se oli komee. Tää vaan juoksi sitä kohti ja tää otti tuota kunnon voltin maan. Suplexi maan vittu. Nice. Siinä se riviytyy ne teidät zombeja pihalla. Joo. Eikä. Ei mitään. You're still there. What the hell was that all about? Damn. Where the hell did you go? Oh no. This could be a big help to us. Hunting crossbow. Okei, tota... Tää haluaisi liittyä meihin. Great. More crap. Mm-hmm. Otetaanko mukaan? Meillä on kyllä sänkyjä ja ruokaa. Joo. Much obliged. Se siinä halutaan. All right. Follow me. I promise I don't bite. Käsin siellä bukseissa. Kohta tarvitaan melkein lisää ruokaa. Etanolia. Bileet. Täällä on yksi sininen boksi. Keittiös. Joo. Mikropopcorneja löytyy. Ai niin tälle voisi myydä samaan tien näitä juttuja tälle dogille. Joo. Mulla on niinku oma kauppias mukana. Sittenhän tää on hyödyllistä. Uutta olla tässä. Tää on vähän influenssia.
tuota stokki hetki, kun mä menin sulle jotain tästä. Aha. Good to see you. Toi on kyllä hyödyllinen toi dokki. Se on kai en tiedä, mutta ainakin sille voi myydä. Se läpi voi myös onneksi juosta. Mä en pysty jostain syystä. Blokkaa, okay. Mutta niinku permanenttisesti. Täällä on muuten laatikkoja. Vielä. Onks tää tehtävä tehty? Joo, se sille pitää vaan kotiin vielä. Mä vaan partseja sun mulle tilaa paskaa. 40 millin granaatti. Kuka ihme pitää... yöhuoneessa on 40 mm granaattia. Näille followerille voi myös antaa kamaa tietysti. Että... Travel home, jaa, no okei. Okay. Mennään kyllä sillä välin tuonne varmaan tuon kautta. Missä se dokki on? You got a sec? I can use some help. You got something for me? I'm on board with that. Mikä tässä lähellä on? Kuun takana perikä. Deodoranttipötkö. You got a sec? I can use some help. I'm not gonna find anything else here. Ready. Joo. Come on. I'm standing right here. Ajattelitteko te sen Old Red Barnin tyhjentää? Eikö se ole sama? Eikö me olla käytössä siellä? Joo, se oli se, missä me tapettiin se. Okei, okei. Murhaaja. Niin, ja sitten tuo Black Wehartti pitäisi tuhota tuosta keskustasta. Joo. Jees. Se on noppe. Mä voisin viedä tän kaverin tonne kotio, eikä. No joo. Saada tehtyä. Oliko sinä matkalla jotain luuttipaikkaa? Ei, oikeastaan. Tää on nopea juttu. Moi. Incoming Z. Looks like nobody else is home. But with a plague heart around, that won't last. Tää on hyvä, että otettiin tähän tää tukikohta, niin... Joo, se on vähän tommonen keskemmällä tossa. Home sweet home, or whatever. Welcome. Thanks. I won't let you down. Haluaisitte mennä tuolla meidän uudella tota noin, niin autolla tonne. Military. Jeepillä. Sopii ihan se. Joo. No voi vittu! Mitäs sä vaan hyppäsit sinne? Tähän mahtuu varmaan joku viisi tyyppiä ainakin tähän. Joo, tää on tämmönen
All right, let's go. Niin mun piti parantaa tää. Muuten se huono puoli tässä on, että... Mitä? Ei kun siellä tulee kuitenkin siis... Aloksenksia ja... Se tulee kuitenkin infektio, niin... Joo, mennään lopuun. Mitä sun pitää tehdä siis? Pieni zombie-infektio ainoastaan. Noin, mennään vaan. Mihin me ajatellaan? Eli no... Halutaan se Plaguehartti tuhota luultavasti. Niin, joo. Semmonen huomio, että sulle tuli mieleen, että tässä ei sitten ole ovia, että joo. Ei pysty oikein leikkimään Transformeria, niin sitten vaan keulalla. Joo, siinä on tommonen puskuri nyt seuraavasta vasemmalla. Ei juttu tuon Juggernautti, se juottaa. Miss? Meillä on auto. Eteenpäin vaan. Takaan vaan eteenpäin. Okei. Tuolla on Juggernaut. Seuraavasta vasemmalle. Suora. Ja vasemmalle. Seuraavasta vasemmalle. Se tästä vai? Joo, vaan vasemmalle. Jep. Ja se on vasemmalla. Tähän seis. Better keep an eye out for plague zombies. Okei, se on... Okei, takana tulee muutama. Okei, mä heittelen molotoveja tonne sisään. What a wonderful smell we've discovered. It's locked. Saat sen hendit. Joo. Ne lakkas jahtaa. That sure left a mark. Miten toisen molotovi? Dear God, I'm tired. Jääkö pitää käydä ampumasesta? Joo. Se oli ihan... Vittu, yksi pipe bombi ja se tuohon saman tien. Mä olin heittänyt kaksi moloa siihen, että... Aa, perästi. Okei, I'm heading out for a bit. Mun haamo ei sitten osaa hirveesti yhtään mitään. No, ehkä se oppii tavoille. Oppii tai kuolee, noin. No vittu! Älä... Miksi aina spawnaa tänne vitun autoon? Hey amigos, I'm back! No plotteri, kun ajetaan sillan yli, niin se on vasemmalla, mutta se ei ole tiellä, että meidän pitäisi päästä siitä ohi. Jossain raflassa toi niin kuin Plaguehartti. Että niin... Niin siinä on vieressä Bounty Brokeri, jonka kanssa voisi tavata. Meet with the Bounty Broker, joo. Yes. Yeah.
seuraavasta oikealle. Option. Ja nyt on maailmanloppu, niin stop-merkkiä ei tarvi enää noudattaa. Mä ajoin sen kumoon. Joo, kyllä. Kapina. Mut nyt ei oo enää esivaltaa, mitä vastaan kapinoida. Mä oon tämmönen levoton lapsi täällä valkopenkillä. Koska me ollaan perillä. Koska me ollaan perillä. Okei, okay, sitten vasemmalle tähän. Tää ei oikein se. Joo. Bloater, bloater, bloater. Mä yes. Tuossa on horde vieressä. Se on suunnassa kuollut niistä. Nikolan oikealta puolelta tulee yksi. Mitä nää tekee? Nää on yksi ilman pakottaa. Täällä on blaueri täällä. Tää on tietenkin toi horde. Se on 50 metrin päässä se Plague-hartti. Vihreä rakennus, todennäköisesti keskimmäinen. Se on just tässä näin. No näen. Joo, täällä. Mä heitän käsikranaatin, jos henksi siirtyisi. Fire in the hole! That definitely hurt it! Hukkinen. Eiks se ollut? Hei, tää on eri paikka. Tohtori hoiti sen. Leisin niinku... If I take out the nearest plague heart, this should clear up. Mä perästä tulee porukka. Ei kiirettä. Joo. Oi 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 oi. Otit kaksi yhtä aikaa. Talia juosilla kolme. Kolme. Mitä? Aika, tai siis se osui siihen kolmanteen vissiin. Joo. Toi oli aika eeppinen kyllä. Meni toi nuoli siis kahdesta niinku läpi. Zombista läpi. Nice. Missä on joku mennä enää? Täällä on yksi Plague sample. Missä on? Jossain on jotain, mitä mä en havaitse. Vasemmalle. Tällä voi huoletta törmäillä, että se on niin hyvät puskurit, että... Joo. Eli eteenpäin vaan ja... Ladon kulmalta vasemmalle. Joo, se on siinä. Kivien takana se tönnöteen. Joo, tää toimii. Kuka? Ai niin, tää on tää tyyppi. Oh, moi, jatkota. Varo, tuu tänne. Ui, ui. Varo takaa hän. Kaikista tyyliä. Oh,
Täällä on Plague Sample. Mä voin ottaa. No niin. Hello there. Hello there. J.R. Must General Kenobi. The bounty broker offers rare chariot to exchange for completing bounties. After you accept the bounty, your progress is tracked visibly on the screen. Complete the bounty to unlock a free item and gain the option to purchase more. Mä en ottanut vielä toivoa, että tänne oikein on. Pitäisikö ne ottaa bounty? We have bounties in quite a wide variety indeed. Hetkinen. Okay. Go backpack. Greetings. The go backpack revives in November. Are you willing to see to a task that needs doing? Damn it. Scavenge 4 meds, craft 4 plague cures, kill 10 plague deaths with vehicles. I have faith in you. Niin tätä saa oikein. Tätä saa AK-47 tekee scavenge 12 ammo. Joo, kova. Kill 6 juggernauts. Mad normal, joku tommonen. Kill 4 screamers with fire. Doomsday carbine. Joo, okei. Be careful going about this one. Skeleton hoodie. Juggernaut mask. Welding helmet. Täällä on vähän tämmöstä mielenkiintoiset huvit tällä äijällä. Täällä saa spasinkin. Täällä on kyllä hyviä aseita. Vittu, täällä on kyllä. Spasi on kyllä ihan nice. Firefighter turnout code. You best be well prepared for this. Täällähän, tässä on nyt sitä sitten, että mitä haluaa lähteä tuota. Make yourself at home. Hello. Jos näkyy noita jokut noista päkeistä niinku critical response niinku se lähtee joulukuussa. I hope to see you again soon. Joo. Joo. Would you mind taking on something for us? Mielenkiintoista. Ois täällä niinku monta kertaa pystyy aktivoimaan? Kolme vissiin. Hello. Vai jokainen yhden? What would you like to know? That won't be easy, but I have faith in you. Mitä te otatte? Eiku, mä pystyn ainakin kolme. Okei, miten sä sait kolme? Valittit noista tota bounteista vaan, niin tuohon tulee tracked bounties. The secret to getting ahead. Siinä on kolme tommoista slottia. Come on by and we can talk. Oh, no kaikki semmosia, mitä me pystytään niinku yksitellen tekemään, vai onks toi niinku, että vaan pystyy tekemään niinku. Okei, mä otin nyt kolme, niin pystyttekö te ottaa sieltä ihan normaalisti? Katsotaanpas. Greetings. I wish you the best of luck on this. Fine plan of action. Oh, vittu. Slasher match, eli. Joo, nyt mulla on noin active bounties. Näkyy tossa. Destroy 3 Plague Hearts in melee. Siinä ois. Okei. Okay. I wish you the best of luck on this. Goodbye now. Farewell. All right. Yes, pitäisikö ruveta lopettelemaan? Joo. Lopetellaan vaan, niin ottakaas. Viedään tukikohtaan, niin. Ota vaikka näitä Septemberin backkeja. I could use a little help. Got a sec? Kumminkin menee sitten. Four screamers with fire. Mitä vittu sä sitten?
Mulla